What up, Pasoparu täällä, ja tervetuloa uuden videon pariin, jossa mä vähän itken siitä, että mulla on virtalähdehaasteita. Mun virtalähteen laakerit on tainnut saavuttaa jo korkean 3 vai 4 kuukauden käyttöiän ja ovat ruvenneet vinkumaan. Mitä kovempi kuormitus, sitä enemmän vinkuu. Se kuulostaa tältä. Ei hätää, uusi virtalähde on jo tilattu, mutta sitä odotellessa pelivideoiden teko on jäissä, koska mä en viitti kuormittaa tuota virtalähdettä, ettei vaan käy niin, että se ropeli pysähtyy ja sitten se kärväyttää muutkin osat. Mutta hei, odotellessa suosittelen katsomaan tämän Fortnite-videon sekä myöskin tämän Palworld-videon. Fortnite-videossa tulee Absolute Doom-kauden ensimmäinen voitto meikäläiselle, ja Palworldissa napataan 2 55-levusta monsua. Se on